me, but in Finnish. Plus, like, I have been, so I'm gonna put this claw clip on. But just big in Finnish. Annetaan joku hiusklippi päälle. Okei, vähän tuli täältä, mutta ei se ehkä haittaa niin paljon. Tällainen primer. Teisillään. Aina mielestä siis päivän kohdalla on mennä silmälle, että mä oon niin excited. Aina mun unohdin puhua suomeksi. Sitten me mennään niiden meille. Mä tuntaaks kun mä laitan kaikki nää primer. Niin, ja mä tuun sitten tekemään partti 2. Clip satuttaa mua. Herra. Okei, no niin. Niin, joo. Me mennäänkin niin, että mä oon niin. Näin nyt kaula. Part 2 tulee part 2.